Moodlen sivuille ja oikeastaan joka paikkaan, missä näet tämän editointilaatikon. Siihen voit liittää erilaisia ulkoisia elementtejä. Nämä ulkoiset elementit voivat olla esimerkiksi SlideSharen eri esitykset. Valitse Share. Ja kun löydät Embed, kopioit tämän HTML-koodin ja palaat sitten Moodleen ja löydä kohta muokkaa HTML-koodia. Tähän liitän tämän koodin. Ja samanlaisen koodin löydän jaa, upota ja tässä YouTuben koodi on. Jos käytämme GeoGebraan samalla tavalla upota HTML ja löydämme tämän koodin täältä. Päivitämme. Ja tämän jälkeen näemme nämä ulkoiset elementit täällä.